Tervetuloa Ali Reza Sohrab. Ali Reza Sohrab, tervetuloa tehtaalle. Kiitos. Me ollaan aikaisemmin nähty täällä sun poikas Ramin. On. On tehnyt kaikenlaista. Nyt tulet itse myös sitten koittamaan. Joo. Olet kung fuun erikoistunut. Olen. Ja sellainen, mikä on hyvin mielenkiintoista, että kuulin, että olet ollut 5 vuotta Shaolin temppelissä. Olen siellä Shaolin temppelissä. Opissa 5 vuotta siellä olen. Opiskellut. Kerro siitä jotain. Siellä mä opitin tosi hyvin, koska se Kiinassa Shaolin se oli maailman paras. Siellä mä opin yin yang, eli kova ja pehmeä. Näytäpä tämä näin. Pehmeä sormi. Tätäkin voisi jokainen koittaa. Joo. Kotona. Tai älkää koittaa, taittaa sormi. Ja sitten sormi kova. Okei, pitäisikö minä ottaa 2 metriä taaksepäin? Joo, ei vielä. Okei, eli tämän alan ekspertti. Kungfussa ei ole paras mustavyö, vaan punainen vyö. Punainen on viimeinen. Se on paras on. Ja sinulla on se? Olen, joo, punainen. Okei, mä voin kuvitella, mitä kaikkea sä pystyisit tekemään, mutta nyt tänään tehdään se, että sä meinaat työntää tätä autoa, mutta ei siis mitenkään normaalisti, vaan niin, että sä laitat keihään kärjen. Aivan. Sun kurkulle. Joo. Ja sitten toinen pää on tätä autoa vasten, niin sä työnnät sitä. Aivan. Se on qigong. Qigong tarkoittaa sisäänvoima. Sisäänvoima. Se on energia. Se voi olla mitä vain tekee. Se oli mahdollista aina. Ja tämä voima mahdollistaa. Mahdollista mitä vai? Mahdollista mitä hän voi tekee. Sano vielä sen nimisen. Se on qigong. Qigong. Joo. Ja qigong mahdollistaa sen, että työnnetään. Nimittäin tämä auto painaa yli 1000 kiloa. Joo, ei saa haittaa. For qigong ei saa haittaa. Se ei haittaa siinä ei yhtään mitään. Haittaa. No haittaako se, että pyydetäänpä vielä vähän lisää painoa sitten mukaan? Siis mä saisin pyytää vähän lisää painoa avustajalta. Totta kai. Joo, tervetuloa. Tämän myötä, niin jos nyt arvioin teidän painon, että sanotaanko, että 1200 kiloa menee nyt rikki. Keihäs kurkulle ja menoksi. Oletko kunnossa? On. Mennään katsomaan. Sehän olisi mennyt vaikka kuinka pitkälle, mutta nyt voidaan ainakin sanoa, että tämä on 5,90 metriä nyt. Se on kyllä varmasti Suomen ennätys ainakin. Näytätkö vähän tätä? Siellä on tuommoinen kiva monttu. Ja sanotaan, että normaali fysiikan lakien mukaan se varmaan pitänyt mennä läpi tosta, mutta nyt ei mennyt. Ei mennyt, koska sisällä kaikki on. Se on sisällä energia. Siis 5,90 metriä. Autoa, jossa oli painoa 1200 kiloa. Sen työntämisen Suomen ennätys. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Mulla on semmoinen tunne, että äskeistä ennätystä ei tulla ihan itsellä tehtäällä rikkomaan.